Finnmarku stavinorka seil kassikin pahtsan nuolu elkki kodan tjauhtsa, mutta ei puhelka pyytikkal nakodan lasi tämän pahtsin lohkuin. Ska vi ta ytterlite? Tämä on Remington-pisson ilen tanjakie makkarka auki. Vain Finnmarkun ei kuassikin pahtsan nuolu sarvaikko tanjakie. Mutta ei no Sjögren, tahka lipeessä teinna olausvoinkal ramput. Tän on fikikke nokka i år. Että se on pareisi lit syrt. Veha suddokalle mu i piuttokakka valdien nutuohtan. Ja piuttohan jatkaa pahtiakin. Sarva pohta, justa pohta. Son ser, man får ikke eller man får. Man vet aldrig. Finnmarkun päätti tanjakee kauhtituhtia kuoktelua kauhtia sarvaa. Mua tein, kun tiimaa muuttuu olaus on takui sattai. Ja ees kuutekäinnu suohkanis leinai olaus. Altti papiran i orten. Alle peviissan. Äära ajasan. Eino Sjögrenan lehtuotastusuot. Se on mahtaa pahtsiat. Se on pahtsan näille sarvaa, mutta tajakie tarvitsisi häys lihkua. Pahtiakka ei saa kalahtautut porpun piutukoulua kuotakeinon. Näistä olisi kovitän kesona, että vivoo lit petre. Kansainen koor. Vivoo hoopede. Vente po näistä orsjakt.